Mabuhay kumusta joo. I must be more excited on today's episode than ever. I always want to get close to nature, but today we're getting very up close and personal. In front of me, there's a beehive with 50,000 live bees inside, and we're gonna open it. Tada! Hei, iTouch, morjes! Moi, Kimmo. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Mikä meininki? Katsotaan toi pesä. Pesä, siellä on. Katsotaan, onko siellä tällaista lisää hunajaa. No niin, siinä on sitä Espoon hunajaa. Kyllä. All right. Milloin tää on viimeksi katsottu? Viime viikolla me katsotaan täällä kaupungissa aina. Okay. Yritetään katsoa viikon välein. Viikon välein? Joo. All right. Jos hyvin käy, niin kuinka paljon meillä on hunajaa tuolla? Meillä on siellä, jos hyvin käy, jotain 25-30 kiloa hunajaa. Wow. Milloin me se kaikki viedään? No, viedään noin 2 viikon päästä. Okei. Nyt tarkastetaan. Nyt tarkastetaan sitten, onko kaikki. All right. No ruvetaan laittaa kamoja päälle. Yes. All right, tällainen. Tää suojaa sitten Se kaiken. Joo, se suojaa. Sulla on farkutkin siellä alla. Vielä paremmin. If I'm not back in 15 minutes, please call Au and tell that I love her always. Safety first. No niin, nytkö se on hyvin? Mikään ei voi enää päästä. Okei, eli mitä sä teet? Joo, eli sä sytytät. Tässä on meidän sautin. Okei. Sitä sytytetään ja annetaan vähän siellä sauvua pesässä. Eli mitä siellä on sisällä? Siinä on puunpuruja. Okei. Joo, semmoista puhtaasta Semmoista lastua. Joo. Me käytän. Eli mitäs tää savu tekee sitten? Savu tekee niille, ne menee kun ne huomaa sitä savua, ne menee syömään vähän hunajaa ja ne rauhoittuu. Aha. Joo. Siis menee syömään hunajaa? Joo. Eli joo, ne luulee, että joku hetä on täällä. Okei. Joo. Eli se sytytetään vaan ja Joo. se perussavustus käy. Kauanko tuo savu riittää? Tää riittää joku 10-15. En laittanut paljon, vain yksi pesä. Okei, eli mikäs tää lajike on? Mikä toi on? Tuo mehiläinen? Tämä on tarhamehiläinen. Joo. Tässä on muutama lajika, mitä on Suomessa. Tämä meidän mehiläiset on italialaisia. Okei. Sitten löytyy granilaisia ja Suomessa on oma pohjoisen musta mehiläinen. Sitä hoidetaan tosi vähän jossain tietyillä alueilla. Yeah. Mutta tässä kaupungissa paras on se italialainen. Yeah. Se on rauhallinen ja se on semmoista jalostettu. Tuottaa hyvin hunajaa. Joo, siitä ja se ei parveilla Yeah. niin paljon. Eli kuinka paljon tuossa mehiläispesässä on mehiläisiä tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä luulen, että tässä pesässä noin 50 000, 40-50 000. Joo. Ja siellä on yksi kuningatar, Yksi kuningatar. joka sitten se koko yhdyskunta elää sen ympärillä. Se synnyttää koko pesän porukkaa. Yeah. Se munii vaan. Ja ne elää siellä tätä arkea nyt sitten siihen asti, että tulee pakkaset tai yölämpötila. Tulee semmoista kylmät. Ja sitten ne menee horrokseen. Joo, ne menee ei horrokseen, vaan ne vaan pitää siellä pesän lämpötila yllä. Joo. Ja syövät hunajaa ja sillä saavat energiaa. Okei. Joo. Ja nyt kun sä sanoit, että siellä voi hyvällä... Semmoisen palloksi ne menee.
Okei. Silleen ne Okei. lämpötila Joo. tietyssä. Ja sä sanoit, että tuolla pesässä voi hyvällä tarkasteluvälillä olla 20-30 kiloa hunajaa. Ei tarkasteluvälillä, Vaan koko kaudessa? Koko kaudessa. Okei, Joo, no niin joo, justiinsa. joo. Eli Kaupungissa, vaikka Joo. jossain muualla voi olla enemmän, mutta kaupungeissa me ei päästä niin suureihin tuotantomäärään kuin Joo. tuossa maalla esimerkiksi. Joo. Tässä nyt on näitä kaupungin viljelypalstoja vieressä, niin tämmöinen on hyvä maasto sitten mehiläiselle. Tämä on Espoon hunajan yksi paras salaisuus. Okei. Loistavaa. Eli me lähdetään katsoa tuota pesää nyt ja mitä sinne kuuluu. Morjestetaan, otetaan teidät mukaan katsomaan mehiläisiä, miten ne elää siellä, ja sitten jatkossa niin Espoon hunajaa saa lähikaupasta. No niin, sitten mennään pesälle. Joo, katsotaan. No niin, kilttejä tyttöjä. Toivotaan. Onko tässä mitään laulua, minkä voi laulaa, että ne tykkää susta enemmän? Ei semmoista, mutta ensin katsotaan toi pesän suoaukku. Tässä on semmoista porukkaa sen takia, että tää on liian kuuma heille. Okay. Ja vaan tuossa vähän säätä sitä. Niin, katsojillekin tiedoksi, että meillä on ollut Suomessa käytännössä katsoen koko kesän 25 ja jopa yli 30 asteen helteitä ja ihan viime ja tää viikko. Mehiläisiäkin. Ja pistetään tosta vähän ja ne tietää, että me tullaan. Ja tässä oli tää ylhäällekin aukko. Okei. Ne lähti todella menemään nyt sinne sisälle. Aikamoinen. Yksi lähtee meneen, niin 100 muutkin menee perässä. Kuten huomaat, ei ne lentää paljon. Ne vaan alla laiskottelee, kun ei saa. Eli ne on tämän kauden mehiläisiä. Joo. On tyhjä laatikko varmaan, että tässä ei ole mitään tavaraa. Vaikuttaako tämä kuumuus myös siihen, että hunajaa ei? Joo, liian kuuma tää mehiläisille. Tässä on hunajaa siellä vähän pohjassa. Alkoivat kerätä, mutta ei ole täyttä. Tää on suht uusi pesä, sen takia ei tässä ole varmaan paljon hunajaa. Sitten otetaan tää koko laatikko tänne noin kauniisti. Okei, ne ei tarvii enempää savua. Ei ne tarvi. Tästä lähtee 2 kerralla. Joo, sun pitää erottaa ne. Miten mä erotan? Sieltä välistä vaan tästä päästä. Joo. Yes, nyt ne on. Ja toisesta päästä myös. Yes. No niin, nyt se lähtee. Katsotaan nyt miten amatöörin otteella lähtee mehiläiskannan ylös. Paina se toista vähän, jos se toinen, joka tulee mukana. Toi tohon. Miltä siellä näyttää? Siellä on hunaja vähän pohjassa. Tytöt on niin rauhallisesti. Tosi rauhallinen pesä. No niin. Se voisit sen jättää tonne viereen. Mihin? Noin päin, tonne vaikka tonne noin pystyy. Okay. Ja sit voit ottaa seuraava. No niin, siinä on aika paljon Espoon hunajaa. Sieltä sitä tulee. Miltäs toinen puoli näyttää? Siinä on vähän hunajaa. Ja
On se. Tosi mukava. Pikkasen jännitti alkuun, mutta... Sitä voit jättää sit pesään tai sinne ihan sama. Niin, jos sulla on siellä. Eli näitä liiskaantuu tässä väkistenkin sitten? Joo, välillä. Joo. Eli nyt se savu, mitä käytetään, Joo. Niin vaikuttaako se tähän, mitä tässä nyt tapahtuu? Se vaikuttaa jonkun verran. Joo. Eli jos me oltaisiin avattu tämä pesä ilman sitä savua lainkaan, niin olisiko ne enemmän hermostuneet? Tämä pesä ehkä ei, mutta jotkut siitä jos ei ole rauhallinen pesä, siitä savua tarvii. Kato, tässä on hunaja. No niin, se on melkein valmis. Se on ihan erinäköinen. Peitetty. Kyllä. Joo. Se on valmis. Tietyssä kosteus on alle 17. Sitten ne peittää sen ja se on valmis. Niille talviruoka. Niin, se onkin eri juttu sitten, että miten tuo hunaja harvestoidaan tosta. Joo, se on, kyllä. Sitten tää menee linkomoon. Joo. Ja siellä otetaan toi kerros pois. Tästä peitetty vahakerros ja laitetaan linkon sisällä ja pyöritetään se niin nopeasti, että hunaja lähtee sieltä lentää kennojen sisällä. Okei, eli missä se kuningatar on pesää? Kuningatar on varmaan vähän alimmissa kerroksissa. Okei. Joo. Tää on niin sanotusti hunajaosasto on ylhäällä ja uninta tapahtuu alhaalla. Täällä on just niitä sikiöitä peitettyjä. Ne syntyy varmaan 2-3 päivän sisällä. Sieltä tulee mehiläiset niiden sisällä. Ja mistä voiko tää pesä koskaan tulla liian täyteen? Joo, voi. Kato, tosta tulee mehiläinen. Katsotaan vaan siellä. Joo. Pyrkii ulos. Joo, pyrkii ulos. Eli pesä voi tulla liian täyteen yksilöitä? Joo, voi. Ja mitä silloin tapahtuu? Silloin tapahtuu se, että ne parveilee. Jos pesä tulee ahtaaksi, sitten osa sieltä kuningatar tai se emo ja osa pesän porukasta lähtee perustamaan uusi pesä. Aivan. Lisääntyy sillä tavalla. Ja sitten se välillä näkyy, kun on kokonainen auto, se kuningatar on laskeutunut johonkin autoon ja sitten se on ihan... ihan mihin vaan jonnekin seinästään tai semmoista. Sen takia tässä kaupungissa on tärkeää, että katsotaan pesä hyvin, että ei aiheuta ihmisille vaivaa. Ja katsotaan samalla se emo, missä se on. Joo. Näytän senkin. Pystyt löytämään senkin? Joo, sen sitä pystyy erottaa. En muista, oliko tässä merkitty. Me merkitään sen joka vuosi. Tietyllä tässä on hunajaannas. Ja tässä on sikiöitä. No, tässä on näyttää, että kaikki hyvin. Ei ole paljon hunajaa, mutta tää on tämän vuoden jauke. Siinä on ihan tarpeeksi. Hyvä ja maukasta hunaja tästä tarhasta. Joo. Ja kauas tämmönen, voiko tää pesä oikein hoidettuna elää ihan kaudesta toiseen? Joo, eli kyllä. Periaatteessa ei tarvitse koskaan aloittaa niin kuin tätä pesää ihan uudestaan? Ei tarvi, jos ei jotain vahinkoa käy tai sen emo kuolee talvella. Kuinka kauan toi kuningatar elää? Se elää noin 5-6 vuotta, mutta me täällä kaupungeissa vaihdetaan sitä parin vuoden välein, että ei tule liian vanhaksi. Ja siinäkin on se vaara, että jos se on liian vanha, sit ne voi parveilla taas.
on niitä sikiöitä. Joo. Jos mä näin nuorempia, niitäkin mä näytän sulle. Joo, tässä on ne avotsikiöt. Aha, joo. Okei, eli ne on niitä pikkusen. Niitä vielä ruokitaan ja sitten peitetään sen. Joo, eli tässä on ne peitetty täältä syntyy taas yksi vauva. Eli onko nämä ihan nuoria yksilöitä? Ne on suht nuoria, joo. Niitä pystyy erottamaan, jos mä saan ton, tässä on yksi nuori. Ei minä pystyn. Autan vähän Me nähdään kun se syntyy siellä. Noniin. Me todistetaan parhaillaan mehiläisen syntymää. Katsokaa. Nyt se tuli siellä. Upea. Aiku hieno. Eka sekunnit. Hyvää syntymäpäivää. Wow. Ei meidän tarvitse sitä löytää, se on tässä pesässä, kun täällä on munia. Ne on vasta munit, jos pystyt erottaa, siellä on tosi pieniä semmoisia valkoisia. Okei, joo, taidan olla näkevinä niin jotain. Kiva katsoa materiaalista sitten uudestaan myöhemmin kaikkien katsojien. Siellä on munat, ne on munittu tänään tai eilen ja tuossa on vähän tai 2-3 päivän ikäisiä. Sitten niitä ja sitten siihen tulee päälle sitä. Ne on sikiöitä, joo. Ja missä vaiheessa ne tekee sen suojakuoren? Sitten kun ne syötetty ne sikiöt tarpeeksi ja niillä on siellä syötävä. Ja sitten ne sulkee sen ja tässä tulee taas. Tässä pesässä on vähän hunajaa, mutta muuten menee kaikki tosi hyvin. Paljon poikasia. Joo, menee kaikki hyvin. Yhdyskunta voi hyvin. Mehiläiset voi hyvin. Ja ne on mun mielestä muuten iloisia kavereita. Ja tässä on niiden ruokaa, niiden vauvojen ruokaa. Tässä on perga. Se on siitepölystä. Ne tuo tänne siitepölyä kukista ja ne fermentoi sen tänne. Siitepöly muuten pilaantuu, mutta tällä tavalla se ei pilaannu. Siinä on proteiinia, mitä syötetään niille. Miten ne talvella pääsee siihen könttään, kun kerroit siitä, että ne menee semmoiseen palloon? Niin onko nämä samat hunajakennot talvellakin tuolla vai tehdäänkö niille enemmän tilaa tuonne pesään? Ei. Talvella jätetään ne 2 laatikkoa, otetaan ne hunajalaatikot ja sitten annetaan niille sokerilientä ruoaksi ja ne vaan pysyy siellä pesän sisällä ja sitten menee palloksi, kun on tarpeeksi kylmä ja sillä ne säästää sitä energiaa ja pitää siitä pesän lämpötilaa yllä. Vielä katsotaan tuosta se emo, vaikka ei meidän välttämättä tarvitse. Se on täällä pesällä ja kaikki hyvin. Joo. Tässä on yksi kaveri, joka on tuonut sitä siitepölyä, jos mä saan sen tuosta näyttää sulle. Menikö se jonnekin? Siinä oli kaunis oranssi siitepölyä jossain. Täällä on kiireistä. Joo. Kyllä todella tosi rauhallisia. Ei mitään
mitään ongelmaa. Onko tämä tyypillinen pesäkoko? Voiko nämä pesät olla isompia? Tai... Joo, voi olla isompia. Tämä on suht pieni pesä, kun tämä on tehty tänä vuonna. Ja tossa on kuhnareita, ne on miehiä. Ja. Tässä ei ole ollut yhtään, mutta niiden kennot on täällä vähän isompi kuin ne, kuten huomaat. Okay. Ja sitten niiden ainoa tehtävä on parintua sen nuoren emon kanssa. No niin, Joo. 2-vuotiaan, joka on... Parin viikon ikäisen emon kanssa. Sen pari viikon jotka syntyy tässä nyt. Että parin viikon kuluttua tämä, joka syntyy, niin sitten lisääntyy parin viikon kuluttua. Joo, emo syntyy, sitten se lähtee kerran elämässä pesästä pois. Silloin se menee häälännolla. Menee jonnekin, niillä on semmoinen paritusalueita. Menee sinne, siellä on kuhnareita. Ne tulee sen perään ja... Puhut sä, että ne on täällä pesässä ne alueet? Ei. Vaan mihin ne menee? Ulkona, joku 50 kilometrin 50 kilometrin päässä niillä on pesästä tämmöinen pariutumisalue. Joo. Siellä on ne kuhnareita ja emo menee sinne lentämään, joka saa sen emon kiinni vahvin ja paras muutama kuhniri saa siellä parintua ja sinne ne kuolee. Ja muut sitten kun tulee syksy, muut kuhnirit heitetään pesästä pois. Aivan. Kun niillä ei ole enää tarvitse. On tosi ihmeellinen maailma. Siellä on niitä kuhnuria. Rakentanut sinne. Kuhnureita ei ole tässä pesässä. Ne on heittänyt ne ulos varmaan jo, että kun ei enää tarvita. Kun ne näytti nämä kennot niin samanlaisilta? Joo, kennoissa on mun mielestä kuhnureita. Ne on isompi kennoja kuin ne. Ne varmaan saa lähtöt heti. Ne syntyy. Ne on vähän myöhässä. Ja tässä on merkkaamaton emo. Näetkö siitä? Tossa no niin, näkyykö katsojille? Siinä on merkkaamaton emo. Joo. Jos saan näyttää, niin tuossa. Me voidaan, jos haluat merkata siitä. No jos se kuuluu asiaan, niin merkataan hänet, niin hän saa sitten elämänpolkusessa. Eli minkä ikäinen tämä emo nyt on? Tämä emo on tämän vuoden emo, eli parin kuukauden ikäinen. Aha. Joo. Ja se näyttää tosi hyvältä. Riittävä iso ja hyvä emo, hyvin muni ja kaikki hyvin. Hoitaa rauhallinen hyvä emo. Noniin. Meillä on tällainen emon merkkausta varten kehitetty työkalu, minne se meni. Tarviiko jos mä pidän täältä päästä? Tässä mennään. Ei tarvitse. Okei, nyt sulla on emon merkkaustyökalu. Joo. Emo pitää saada tänne ensin. Se meni. Mutta hei. Ei, se länsi. Hanskojen kanssa tosi vaikea. Mun mielestä se äsken... Se meni tonne. Näin se. Olla varovainen, ettei vahingoittaa sitä. Ainoa. Se on nyt siellä sisällä. Eli mitäs tää emon merkkaus nyt sitten tarkoittaa? Sitten se tarkoittaa, että me
tiedetään sen, että silloin joka vuosi eri veri, merkkausveri. Okay. Nyt tämän vuoden veri on valkoinen. Me tiedetään sen ikäisen sen perusteella. Joo. Ja sitten jos tarvii löytää pesästä, se on helpompaa silloin kun silloin. Meillä on mehiläiskuningatar merkattavana täällä. Noin. Sille tulee sen pitää saada. raidat selkään. Sen pitää saada. Joo, noin. Vähän vielä. Yes. Kuningatar takaisin pesään. Noniin, siinä se on. Ja kaikki. Joo, nähtää ensi vuonna. Sä pystyt tekemään tätä ihan paljaan käsinkin. No, me laitan vaan tänne. Eli teoriassa, jos tässä olisi niin kuin paljaalla iholla ja tulisi pistetyksi, niin kuinka monta kertaa tässä olisi nyt jo saanut pistoksen? Tässä pesässä. Niin, jos nämä pistää meitä tässä ilmeisesti. No, aika paljonkin voi saada. Niin. Voi saada. Eli jos puhutaan, että tuossa on 50 000, niin tässä voisi saada vaikka parhaillaan 5 000 mehiläisen pistosta. Niin voi saada. Varusteet on ainakin hyvät ja Espoon hunajan täällä Kauklahden pesällä on kaikki hyvin. Anna pois täältä. Alkanut jo hermostua tääkistä. Vähän tavallista enemmän. Okay. No niin, annetaan tarhaajalle nyt työrauha ja saadaan Okei, eli mitäs täällä pesää tapahtuu? Täällä on meillä on kimalainen. Joo, joka pyrkii pesään. Joo. Syömään hunajaa ja mehiläiset yrittää estää sen. Joo. Ne voi sen, en tiedä yrittävätkö pistää. Bees versus Bumblebee, who wins? Kyllä nyt saattaa käydä huonosti kimalaisen. Joo, se on aika liikkumaton. Me voidaan auttaa sitä vähän. Tai se on mennyt jo, tai melkein. Kato. Joo. Ei liiku. Ei päässyt pesään tolleen, ne puolustaa kovaa tätä pesää. Meteli on melkein korvia kuuma. Yhdyskunta pyörii meidän ympärilleen. Yrittää tehdä meille sama, mitä ne teki tolle kimalaiselle äsken. Joo. Kyllä niitä riittää. No niin. Eiks me oltu nyt valmiita? Siinä se oli. Päästiin tarkastaa hunajatilanne ja milloin sä luulet, että tää hunaja on sitten kerättävissä? Se on noin parin viikon päästä. Nämä hommat menee sään vuoden ajan mukaan. Kyllä, siis sateita ja vähän suotuisampaa. Tietty aika, vaan katsotaan, että milloin tulee hunaja, milloin ei tule, milloin se kerry loppuu. Ja, joo, nyt on tosi vähän hunaja tässä sen takia, että tämä on uusi pesä, uusi jauke. Mutta ensi vuonna me luulen, että tämä pesä pärjää tosi hyvin. Ahkera, rauhallinen. No niin, ihan loistavaa. Nyt me ollaan vierailtu Kauklahden Espoon hunajan jaokkeella. Siis mehiläispesällä tavattiin kuningatar ja sen 50 000 lähintä kaveria ja tyttöjä. Voin olla silti sen ystäviä, ainakin kovasti ne puolusti häntä. Joo, Espoon hunaja lähikaupoissa Suomessa ja varmaan meidänkin katsojille tulee englanninkieliset tekstit tähän videoon, niin katsotaan, laittakaa käsi ylös, kommentoikaa, tilatkaa kanava, tykätkää
niin pistetään hunajaa tulemaan. Moro! Niin, tässä näkee hyvin nyt kuinka kun suljettiin pesä, niin se suurin pörinä siirtyi heti tänne pesään niin kuin kuuluu. Siellä kuuluu valtava surina ja ne hakeutui heti kaikki kiltisti tähän pesälle. Meidän ympärillä ei ole läheskään niin paljon enää mehiläisiä kuin oli silloin kun pesä oli vielä auki. Kyllä se toimii, sä tiedät mitä sä teet. Joo, pitää. Kyllä, Espoon hunaja. Joo. Tällaista se on. Voi suoraan multakin tilata, jos Kyllä, me laitetaan Joo, me laitetaan kanavan tähän alakuvaukseen, videon kuvaukseen Espoon hunajan tiedot ja meiltä saa yhteystiedot myös. Ja jos suomalaiset katsojat katsoo, niin Espoon hunajan lähikaupoissa ja iTouchilta varmasti saa tilattua myös suoraan verkosta ja meidän kautta saa myös yhteystiedot tosiaan. Loistavaa. Kaikki minulta odotan arvostelut siihen. Kyllä. Hienoa, kiitos paljon vierailusta ja Kiitos sullekin. oikein hyvää kesää ja hyvää hunajaa. Yes. Moi!